Suomesta löytyy lapsia ja nuoria, jotka menevät nälkäisinä illalla nukkumaan. Aivan liian monta lasta ja nuorta herävät aamulla tuntien pelkoa ja turvattomuutta. Todennäköisesti näiden lasten vanhemmatkaan eivät saaneet riittävästi apua omassa lapsuudessaan. Meidän tehtävä on katsoa, että seuraava sukupolvi saa. Varhaisella puuttumisella pystymme vaikuttamaan lasten, nuorten ja perheiden elämään. Minä haluan tehdä töitä lapsiystävällisen Suomen puolesta, maan, joka huolehtii jokaisesta sukupolvesta. Yhdenkään ihmisen ei tule tippua suojaverkosta. Nyt ei ole aika juhlapuheiden, nyt on aika tekojen. Minä olen Pia-Liisa Sundell. Tule mukaan!